Ei oo. Ja sitten on 6680 ja kaikista kovin on 683. Esko varo, nyt tulee paineet. Paineita. Ajossa. Ajelen tuolla kuin vanhat MS. Joo. Ihan jees. Peli on hyvä, ukko on ihan unessa. Kyllä tästä pikkuhiljaa nää iltaa kohti niin paranee. Kisassa voi olla ihan vahvoilla. No niin, miten meni? Täällä lypsyteltiin kans vähän enemmän vielä. No. 8-0 taisi olla paras kierrosaika ja ei olla ihan tyytyväisiä. En tiedä, ei saada oikein. Viime viikon loput testit ja noin meni hyvin ja nyt luistaa jostain syystä koko ajan. Oli eilinen lippa vielä, en tiedä vaikuttaako korvien välissä. Saiko varikolla aika pitkäksi? Ei. Kuitenkin tekemistä riittää. Riittää. Suomen toisin tarkoittaa sitä, että kyllä Pulliainen Salme Arvaan Kessinen Ilmi-Läyksen Jengipää Virtanen. Ja onhan siellä Jan Koppanenkin muuten mukana tuossa. Mallia veto menee sinne sisäpuolelle, menee pois. Meneehän se kaukana. Nyt näyttää kuuntella tuonne jarruun. Voit saada kärjestä jotain saada. Näyttää sen tosi paljon siellä kärjessä sanoisin näin, kun Kari Veiniäinen sitten tulee siellä seuraavana, mutta olisiko Teemu joku siellä Meskittissä asemissa selvitellään? Minä ei ole mitenkään valmistunut vielä tässä vaiheessa sitten millään tavalla. Siellä tulee nyt sitten Limosen päälle kovaa. Nuorikoiden karusellikaareista kaasteista. Todella tiiviinä. Ja tämä ykköspaikka. Paljon tuli pennalla esillä. Tuli ympäri. Ja sitten näyttää siltä, että me tehdään pitkäryhmisen venyttämään. Siellä tietysti on se tilanne, että siellä on Kari Veiniäisellä kyllä vahdistavaa. Siellä Eki Kaulamo oli todella lähellä Karuselin jarrussa. Todella puoleen ensin mennään. 7 ja 58. Näillä on lukemilla kirjoittanut Rataenkäisen, Kari Veiniäisen. 07. Jossa alaa, näin me tehdään. Vesa Korpi. Ja jatkamme matkaa eteenpäin, jos on lipulla Eki Kaulamo. Varkaus Racing Teamistä Jammoineen. Kautta Ullaan, Kari Veiniäinen ja Kari onnitellaan myöskin uudesta Rataenkästä 1.07.58 kirjoitetaan nämä uudet lukemat. BMW-kuljettajalle Sami Pennalle. Väärä
rengas, perkele. Jaha, Mutta ei se mitään, olikohan sekin nyt kokeiltu. oliko kova vai pehmeä? Liian pehmeä, hajosi ihan kokonaan. Joo. Tohon käteen. Ei siinä, huomista varten vaan reinaa. Mä laskin koko ajan vauhtia, mä säästin koko ajan rengasta, saatiin, oli niin paljon ongelmia, niin kuin mä sullekin sanoin, niin oli ongelmia ja sitten muutettiin ihan täysin pyörää. Niin oli niin hyvä ja sit mä ei kukaan tuu ohi, mä lasken niin kauan vauhtia, kun joku meni ohi. Sitten ruvesi kierroksi näyttää 4 enää jäljellä, mutta enää mä en kyllä halua ketään eteen. Mutta olisi ollut hyvä kisa, jos olisi ollut noin Kalle ja Koivuniemi siinäkin, että mentiin aika kovaa. Ja mä katsoin heti sieltä, että nyt mä jarrutan jo, että kohta tulee koleri. Mutta kyllä mikä sisällä oli se? Oli se taitto. Joo. Niin varmaan. Mä säästin sen niin paljon. 4 kertaa kakeat, sit mä rupesin taas vähän ajaa. Niin, tunnelmia. Joo, no hiki vähän valua, niin se ei muuta. Joo, välittömästi kisan jälkeen tässä kuvataan. Kova oli vauhti. Joo. Näitä varpat itsellesi päin. Kyllä se on liian kipeä pitkä. Minä lupaan sulle. Joo. Niin, selän pian. Tämä on hieman pinta, mutta se ei liikaa jossitteluita ja vitun vaikeita. Ja muodolla vähän vielä. Loppuu tilat. Joo.
ja katsotaan tilanne, mennäänkö tulla. Ei mennäkään, vaan siellä mennään